tällainen sanoma kuin vierasta tulta. Vierasta tulta. Ja mä ajattelin, kun Markus tuossa luki noita alkutekstejä, että kyllä sittenkin Jumala puhuu. Kyllä sittenkin Jumala puhuu, että mikä on sanoma mihinkäkin aikaan ja hetkeen. Ja voit kääntää raamatun, tänne otetaan alkutekstiksi, kolmas Mooseksen kirja, ja sieltä luku yhdeksän ja jakeesta 22 eteenpäin. Kolmas Mooseksen kirja, luku yhdeksän ja sieltä jae 22 ja siitä eteenpäin. Mutta ennen kuin luen, niin kerron vain lyhyesti, mikä on taustatilanne tässä, tässä tilanteessa. Israelin kansa on siis lähtenyt Egyptin orjuudesta vapaaksi. He ovat kulkeneet sen Kaislameren halki, Jumalan käsi on sen avannut ja koko kansa on kulkenut sieltä sen halki ja meri on sulkeutunut heidän jälkeensä. Ja taakse jäi Egypti, taakse jäi vihollisen sotajoukot ja alkoi matka kohti luvattua maata. Ja oltiin tultu sinne Siinain vuorelle, jossa Jumala puhui ja antoi lain, kymmenen käskyä ja kaikki ne muut lait, joita Jumala antoi kansalleen. Ja siellä Jumala ohjeisti Moosesta, että nyt sun täytyy rakennuttaa ilmestysmaja ja antoi tarkat ohjeet kuinka se tehdään ja minkälainen siitä tehdään. Ja Jumala puhui, että sun täytyy vihkiä papeiksi Aaron ja hänen poikansa toimittamaan sitten niitä palveluksia, mitä siellä ilmestysmajassa toimitetaan. Ja sitten kun tuli hetki jolloin ilmestysmaja vihittiin, siellä oli valmistettu ne kaikki välineet, oli rakennettu se maja, papit oli vihitty tehtävänsä. Ja nyt me tullaan tässä yhdeksännessä luvussa siihen kohtaan, kun ensimmäiset uhrit toimitetaan siellä ilmestysmajassa. Eli Aaron ja hänen poikansa ovat vihityt pappistehtävään ja sitten on tullut ensimmäisten uhritoimitusten aika. Ja Jumala on antanut tarkat ohjeet, minkälainen ja minkälaiset ne uhrit täytyy olla, ja myös ohjeet siitä, että millä tavalla se uhri toimitetaan sitten siellä ilmestysmajassa ja kuinka sitten kansa siunataan. Ja tässä, jos luet lukua yhdeksän noita aiempia jakeita, niin, niin siellä todetaan moneen kertaan, että he tekivät tarkoin niin kuin Herra oli Moosekselle käskenyt. He tekivät tarkoin sen alkuperäisen ohjeen mukaan, jonka Jumala oli antanut. Ja nyt Jumala oli antanut lupaukseen, joka liittyi näihin uhreihin ja siihen, että kun ne tehdään alkuperäisellä tavalla. Siihen liittyy Jumalan lupaus, että minä tulen ilmestymään teille. Minun kirkkauteni tulee laskeutumaan teidän yllenne ja minun voimani tulee ilmestymään. Ja nyt kun me luemme sitten tästä jakeesta 22 eteenpäin, kun oltiin tarkasti tehty ja toimitettu uurit niin kuin Jumala oli käskyn antanut. Ja Aaron kohotti kätensä kansaa kohti ja siunasi heidät. Ja kun hän oli toimittanut syntiuhrin, polttouhrin ja yhteysuhrin, astui hän alas. Ja Mooses ja Aaron menivät ilmestysmajaan, ja kun he tulivat sieltä ulos, siunasivat he kansan. Silloin Herran kirkkaus ilmestyi kaikelle kansalle. Ja tuli, lähti Herran tyköä ja kulutti polttouhrin ja rasvat alttarilla ja kaikki kansa näki sen, ja he riemuitsivat ja lankesivat kasvoilleen. Kun toimittiin Jumalan alkuperäisen ohjeen mukaan, johon liittyi Jumalan oma lupaus, niin hän piti lupauksensa ja kirkkaus ilmestyi sinne kaiken kansan nähtäväksi, tuli lankesi alas taivaasta ja poltti ne uhrit. Ja mikä siitä oli seuraus? Kansa Iloitsi ja riemuitsi ja kunnioitti Jumalaa. He lankesivat kasvoilleen, Jumalan pelko täytti sen paikan. Nyt me huomataan, että ilo ja Jumalan pelko eivät suinkaan ole ristiriidassa keskenään. Todellinen ilo ja riemu Herran edessä, se kulkee käsi kädessä Jumalan pelon ja Jumalan kunnioituksen kanssa. Joskus kuulee sellaista, sellaista sanomaa ja sanontaa, että Jumalan pelko, että se on, se on vääränlainen termi ja, ja huono termi, että ei meidän tule pelätä Jumalaa, että hänhän on hyvä ja rakastava, niin hän onkin. Mutta Jumala on myös pyhä. Ja hänen pyhyytensä edessä me kunnioitamme syvästi Jumalaa, joka on maailman kaikkeuden luoja ja pyhä mutta hänen edessään, kun hän ilmestyy ja hänen kirkkautensa on läsnä seurakuntansa keskellä, meidän elämässämme, meillä on myös täysi oikeus iloita ja riemuita pyhässä ilossa Herran edessä. Valtava, valtava hedelmä ja seuraus sillä, kun toimittiin Jumalan ohjeen mukaan. Hänen kirkkautensa lankesi ja koko kansa näki sen. Nyt meillä raamatussa Katkeaa luku yhdeksän siihen ja alkaa luku kymmenen, mutta tilanne jatkuu siellä, mikä on tosi tilanne Israelin kansan elämässä. Jotain hyvin erikoista ja kummallista tapahtuu. Nimittäin nyt kun me luemme kaksi jaetta eteenpäin, huomaa, että tämä mitä nyt luemme tapahtuu aika lailla heti sen jälkeen, mitä äsken luimme heti sen jälkeen, kun Jumalan kirkkaus on langennut alas ja kansa iloitsee ja kunnioittaa Jumalaa. Ja Aaronin pojat, Naadab ja Abihu, ottivat kumpikin hiilipannunsa ja virittivät niihin tulen ja panivat suitsuketta sen päälle ja toivat vierasta tulta Herran eteen vastoin hänen käskyensä. Silloin lähti tuli Herran tyköä ja kulutti heidät niin, että he kuolivat Herran edessä. Mä kun luin tätä, niin mä oikein mietin, että ei voi olla totta. Mutta totta se on. Aaronin pojat, jotka olivat vihityt pappispalvelukseen myös, kuten isänsä jotka olivat olleet edellä mukana, kun Jumalan tuli lankeaa, kun noudatettiin tarkoin Herran antamaa alkuperäistä ohjetta. Hetken päästä ovat toimimassa aivan toisella tavalla. Miksi ihmeessä? He ovat nähneet jotain ylimaallista, luonnollista, mutta jostain syystä se ei kelpaa. Tulee omia ideoita tulee omia suunnitelmia. Viritetäänpä sittenkin vähän erilainen tuli. Otetaanpas omat suitsukeseokset ja laitetaan ne. Ja tehdäänpäs tästä Jumalan asettamasta alkuperäisestä, Tehdäänpä siitä vähän sellainen tuunattu versio. Vähän sellainen paranneltu versio. Vähän sellainen, mikä on ehkä vielä mielenkiintoisempaa. Ja he tuovat vierasta tulta Jumalan eteen. Seuraus siitä on jotain aivan muuta kuin edellisessä tilanteessa. Ei tulekaan enää Jumalan kirkkaus, vaan tulee tuomio heidän elämänsä ylle. Tämä vieras tuli, se edustaa kaikkea sitä, millä mekin tässä ajassa olevat, kaikkina aikoina elävät, kun yritetään korvata jotain siitä, minkä Jumala on alun perin asettanut. Vieras tuli edustaa sitä, millä yritetään ohittaa sitä alkuperäistä, johon Jumala on sitoutunut ja luvannut siunauksensa ja kirkkautensa. Vieras tuli edustaa sitä, kun me inhimillisesti omin ideoimme tullaan ja yritetään parannella jotakin, mikä Jumalan luomana, Jumalan siunaamana, Jumalan siihen sitoutuneena on jo täydellistä. Ja tämä on tapahtuma, joka on todellinen historian lehdiltä Israelin kansan elämässä. Ja huomaa valtava kontrasti, eli ero näiden kahden menetelmän tavan välillä. Alkuperäinen Jumalan ohje, alkuperäinen Jumalan lupaus, alkuperäinen Jumalan voima. Vieras tuli, muutettu, korvattu, ihmistekoinen. Ei Jumalan voimaa, ei Jumalan kirkkautta. Ja tämä puhuu meille, tämän ajan seurakunnalle, Uuden liiton seurakunnalle vahvaa kieltä. Se on sanoma tämän ajan seurakunnalle meidän maassamme. Se on sanoma länsimaiselle seurakunnalle, joka elää vuonna 2022 tätä aikaa se on sanoma siitä, että on olemassa jotain, mikä on alkuperäistä. On olemassa jotain sellaista Jumalan maailmoista, joka on alkuperäistä, joka on hänen asettamaansa, johon kytkeytyy myös hänen lupaus voimasta, hänen kirkkautensa läsnäolo seurakuntansa keskellä, pyhän hengen siunaava läsnäolo. Mutta on myös olemassa vierasta tulta, on myös olemassa tämän ajan keskellä niitä omia ideoita, sitä kaikkea ihmistekoista, joka on saanut vaikutuksensa sieltä ja täältä, joka on ottanut uuttanut itsensä mausteita maailmasta, joka on uuttanut itsensä mausteita kenties mistä tahansa, jota tuodaan ja jolla yritetään korvata Jumalan alkuperäinen voima, hänen alkuperäinen kirkkautensa, hänen alkuperäinen ilmestymisensä. Mitä me kaipaamme tämän ajan seurakuntana? Uuden liiton seurakuntana? Jeesuksen Kristuksen seurakuntana? Kaipaammeko me, että Jumalan kirkkaus ilmestyy meidän keskellämme, eikä vain sillä tavalla, että se vierailee joskus, että muistellaan, että silloin oli hyvä kokous, oli yksi hyvä kokous? Vaan kaipaammeko me sitä, että Pyhän Hengen läsnäolo? on seurakunnan keskellä ja vaikuttaa. Sillä tavalla, että, että se mitä Jumala on suunnitellut, ne teot, joita Jumala voi tehdä, ne ovat ilmeisiä meidän keskellämme. Että voidaan sanoa, että pyhä henki todella on täällä meidän keskellämme. Kaipaammeko me sitä? Ja kyllä jos mä omaa elämää mietin, jos mä karsin sieltä pois kaikki niin kuin tiedätte, on toiveita, on kaikkia ajatuksia, haluaa tehdä sitä ja tätä suunnitelmia. Mutta ihan oikeasti, jos karsii sieltä pois kaiken muun, niin ytimeen jää se, voi herra, jospa vielä saisin minäkin nähdä sen. Että meidänkin maassa, vapaa kristillissä seurakunnissa Jumalan tulet vielä palaisivat niin, että hänen tekojaan tapahtuu, että hänen pyhähenkensä vaikuttaa, että alkuperäinen Jumalan voima on meidän keskellämme. Kyllä se on mun sydämen rukous. Mä uskon, että monen teidänkin. Missä meidän sitten alkuperäisen Jumalan seurakunnan suunnitelman pitää pysyä jotta hänen henkensä voi vaikuttaa, jotta tapahtuu niitä tekoja, joita vain Jumala voi tehdä. Ja tämä ei tule olemaan mikään nyt syvällinen raamattutunti, tämä on vain semmoinen herätyshuuto meille tänä aamuna. Yksi ainakin on varmaa, missä seurakunnan täytyy pysyä, jos me haluamme nähdä Jumalan vaikutuksen meidän keskellämme, ja se on alkuperäinen sanoma seurakunnan tässä ajassa sinun ja minun paimenten jotka opettavat täytyy pysyä alkuperäisessä sanomassa alkuperäisessä evankeliumissa ja kun me luemme mitä on alkuperäinen evankeliumi voimme ottaa esimerkiksi markuksen evankeliumin ja sieltä luvun 16 esille markuksen evankeliumi luku 16 jae 15 ja siitä eteenpäin. Mun mielestä tässä on aika lailla kiteytetty alkuperäisen evankeliumin tietyt tunnuspiirteet ja myös se, että Jumala on lupautunut siihen mukaan. Hän on sitoutunut tähän. Ja hän sanoi heille, eli Jeesus sanoi, menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille. Joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Ja nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Minun nimessäni he ajavat ulos riivaajia. He puhuvat uusilla kielillä. He nostavat käsin käärmeitä ja jos he juovat jotakin kuolettavaa, ei se heitä vahingoita ja he panevat kätensä sairasten päälle ja ne tulevat terveiksi. Tämä on alkuperäinen evankeliumi, mihin liittyy Jumalan lupaus. Siitä, että hän tulee voimansa kanssa. Hän tulee oman valtasuuruutensa kanssa, eli oman kirkkautensa kanssa. Tekemään kaiken sen, mitä me emme voi tehdä. Mutta meidän vastuumme on julistaa alkuperäistä evankeliumia ei muutettua, ei korvattua evankeliumia. Ja kun me katsotaan apostolien teoista, kun Pietari julistaa tai päivänä sen jälkeen, kun pyhä henki on tullut häneen niin kuin muihinkin apostoleihin, kun Pietari julistaa evankeliumia sille tuhatpäiselle kansanjoukolle, joka on tullut Jerusalemiin juhlimaan, uskonnollista juhlaa, mutta joka silti on sisältä jättänyt heidät tyhjäksi. Kun Pietari julistaa, niin se koko kärki tapahtuu siellä julistuksen lopussa, kun kansa saa piston sydämeensä. Ja he kysyvät, että mitä minun täytyy tehdä, mitä meidän täytyy tehdä. Ja Pietari näyttää tien ristiin naulitun Jeesuksen luo, ylös nousseen Jeesuksen luo ja miten siitä lähdetään uuteen elämään. Eli alkuperäisen evankeliumin julistuksen tunnuspiirteitä on, se aina nostattaa synnin tunnon ihmisissä. Alkuperäiseen evankeliumiin kuuluu se, että synti nimetään. Että synti tuodaan esiin sieltä piiloistaan. Että synti paljastuu ihmisen sisällä. Se on alkuperäisen evankeliumin hedelmää. Ja jos me julistamme alkuperäistä evankeliumia, niin synnin tunto herää ihmisten sisimmässä. Joskus myös meillä uskovilla. Ja se on hieno asia, kun saamme tehdä parannusta. Mutta ennen kaikkea siinä hetkessä, kun joku ei vielä ole sisällä pelastuksessa, me julistamme koko evankeliumia. On synti, joka erottaa ihmisen Jumalasta. Mutta alkuperäiseen evankeliumiin kuuluu ytimessä, kaiken keskiössä Jeesuksen Kristuksen ristin kuolema, hänen sovituskuolemansa Golgatalla. Hänen maahan vuotanut verensä, joka oli maksu ja lunastus meidän synneistämme. Alkuperäiseen evankeliumiin kuuluu sanoma hänen hautaamisestaan ja alkuperäiseen evankeliumiin kuuluu sanoma hänen ruumiillisesta ylösnousemuksestaan kolmantena päivänä. Ja evankeliumiin kuuluu sanoma siitä, että 40 päivän päästä kun hän oli kuolleista noussut, hän nousi ylös taivaaseen. Ja evankeliumi kuuluu sanoma siitä, että hän tulee vielä takaisin. Ja kaikki nämä ovat voimassa ja kuuluvat alkuperäiseen evankeliumiin. Hallelujaa. Julistammeko me tällaista evankeliumia seurakunnissa, evankelioimistapahtumissa, ruokajaoissa, varkkikerhoissa, nuorten illoissa, kaduilla? Julistammeko me evankeliumia, mutta julistammeko me alkuperäistä evankeliumia? Jos me haluamme, että Jumalan tuli, hänen kirkkautensa, hänen pyhän henkensä läsnäolo on meidän seurakunnamme keskellä, meidän täytyy pitäytyä alkuperäisessä sanomassa. Ja se on sanoma ristiinnaulitusta ja ylösnoussesta Herrasta Jeesuksesta. Vieraita tulia. Vieraita tulia. Voi että kun paljon niitä on meilläkin vapaa-kristillisissä seurakunnissa. Nyt puhun vain vapaa kristillisille seurakunnille, koska Jumalan kansa, Jumalan kanssa on todella uudesti syntyneet. No niitä on, Jumala tietää missä niitä on, mutta me sanomme, että me julistamme evankeliumia, niin siksi sanomaan nimenomaan vapaa kristillisille seurakunnille. Mä oon kuullut kaikenlaisia vieraita tulia liittyen tähän, että julistamme evankeliumia synnistä ja ristiinnaulitusta Jeesuksesta, joka pelastaa se ei sovi tähän aikaan. Se ei saa vasta tämän ajan keskellä. Siis uskovat ihmiset sanovat näin. Meidän pitää mukauttaa evankeliumi, meidän pitää mukauttaa meidän sanomamme sellaiseksi, että se puhuttelee tämän ajan ihmisiä. Ja nyt en tarkoita tällä sitä, että tietenkin pitää julistaa niin, että ihminen ymmärtää, mutta sanomaa me emme voi keskittyä ristin evankeliumiin. Se ei ole relevantti. Näillä sanoin. Se ei ole relevantti. Se ei ole relevanttia. Tarjotaan korvaavia vaihtoehtoisia sanomia, että seurakunnan ytimessä pitäisi olla esimerkiksi panostaminen sosiaalisen oikeudenmukaisuuden kysymyksiin. Eli siihen, että miten ihmisiä voidaan tukea ja miten yhteiskunnassa olevia vääryyksiä voidaan korvata korjata jotkut seurakunnat saattavat mennä siihen että lähtevät liikkeelle tämmöiseen ympäristöagendaan meidät on luotu tänne varjelemaan ja viljelemään maata ja ilmastokriisi on se, mikä puhuttelee tämän ajan ihmisiä. Seurakunnan pitäisi ottaa aktiivinen rooli tässä. Ristin sanoma, se ei ole se, mikä puhuttelee ihmisiä. Seurakunnassa voidaan ajatella, halutaan millä tavalla me teemme itsemme kiinnostavaksi maailman silmissä. Meillä on yleensä hienoja musiikkivoimia. Meillä on yleensä hienoja, voimme tehdä konsertteja, voimme pyytää ihmisiä niihin, mutta kaiken keskellä huomio kiinnittyy vaan kaikkeen muuhun kuin ristin evankeliumi, joka muuttaa ihmisen. Elämä. Jos heille sanoo, että ei. Seurakunta tässä ajassa, sen pitää julistaa synnistä, sen pitää julistaa alkuperäistä evankeliumia, Jeesuksen ristin kuolemasta, hänen ylösnousemuksestaan. Sanovat, ei toimi enää tässä ajassa, Ehkä muutamia kymmeniä vuosia sitten toimi, kun oli erilainen aika, mutta ei toimi enää. Pitää löytää keinot, jotka puhuttelevat tämän ajan ihmisiä. Sitten jos heille sanoo, että mutta raamattu osoittaa, että on alkuperäinen yhdenlainen evankeliumi. He sanoo, että no raamatun aika on ihan eri. Kyllähän se silloin toimi. Mutta tiesitkö? että se aika, jona uusi testamenttikin kirjoitettiin, jona apostolien teot tapahtuivat, se oli hyvin samanlainen aika kuin meidän aikamme. Siis ilmapiiriltään ja yhteiskunnaltaan. Se oli hyvin samanlainen aika. Nimittäin, kun Paavallikin liikkui siellä Euroopassa, kreikkalaisessa maailmassa, Rooman valtakunnan alueilla, ei se ollut jotain kristillistä arvomaailmaa, mitä siellä oli. Ei todellakaan. Siellä oli Rooman maailmanvalta, missä oli monijumalainen uskonto, hyvin vapaa vapaamielinen seksuaalinen elämäntapa kaikella tavalla. Oli kreikkalainen filosofia, joka vallitsi hellenistinen ajattelutapa, kaikkea sitä, että haluttiin semmoista inhimillistä älykkyyttä, ylevyyttä, sivistystä. Paavali eli tämän ajan keskellä. Ja hän kirjoittaa siellä itse asiassa korintolaisille ensimmäisessä kirjeessään, kirjeessään ristin saarnan ja sanoman hullutuksesta. Hän oli itse kokenut sen. Paavali eli ihan samanlaisen ajan keskellä kuin me tänä päivänä. Mutta hän julisti alkuperäistä evankeliumia. Täällä nimittäin sanotaan, Jakeessa 22, ensimmäistä lukua Paavalin ensimmäinen kirja korintolaisille. Juutalaiset vaativat tunnustekoja, kreikkalaiset etsivät viisautta. Me taas Saarnaamme ristiinnaulittua Kristusta, joka on juutalaisille pahennus ja pakanoille hullutus. Mutta joka niille, jotka ovat kutsutut, olkootpa sitten juutalaisia tai kreikkalaisia, on Kristus Jumalan voima ja Jumalan viisaus. Hän eli kreikkalaisen vaikutuspiirin keskellä, joka muistuttaa juuri sitä, minkälaisen yhteiskunnan keskellä me elämme länsimaissa. Etsitään viisautta, inhimillisen järjen semmoista älyä, suvaitsevaisuutta, sivistyneisyyttä. Miten siihen sopii saarna synnistä, joka erottaa Jumalasta, ja rististä, joka oli kidutuskappale tai kidutuspuu, jossa rikollisia rangaistiin. Ja että Messias, Jumalan poika, on kuollut syntien edestä siellä. Hän on noussut ylös kuolesta. Tämä on hullutusta. Samalla tavalla sanotaan nytkin tänä aikana. Tuo teidän evankeliuminen, tuo teidän sanomanne, se on hullutusta, se on satua, se ei pidä paikkaansa. Keskittykää johonkin muuhun, tehkää edes jotain hyödyllistä, auttakaa tässä luontokatastrofissa ja kadossa, auttakaa sosiaalisissa kysymyksissä, älkää jankatko tommosesta turhasta. Paavali ei ollut yhtään huolissaan siitä, että yhteiskunta oli tällainen. Vaan siellä, kun hän jatkaa korintolaisille kirjettään, luvussa kaksi, siitä alusta eteenpäin, hän sanoo, Niinpä kun minä tulin teidän tykönne, veljet, en tullut puheen tai viisauden loistolla teille Jumalan todistusta julistamaan, sillä minä olin päättänyt olla teidän tykönänne tuntematta mitään muuta, paitsi Jeesuksen Kristuksen ja hänet ristiin naulittuna. Minun puheeni ja saarnani ei ollut kiehtovia viisauden sanoja, vaan hengen ja voiman osoittamista, ettei teidän uskonne perustuisi ihmisten viisauteen, vaan Jumalan voima. miksi Paavali kaikesta huudosta, kaikesta yhteiskunnan vaatimuksesta huolimatta julisti alkuperäistä evankeliumia. Alkuperäistä sanomaa. Siksi, koska vain siinä on muutosvoima. Vain siinä on muutosvoima ihmisen tähän elämään. Mutta vain siinä on myös muutosvoima iankaikkisuuskohtaloon. Vain syntien sovitus, jonka Jeesus verellään on lunastanut ristillä, vain hänen ylösnousemuksensa takaa pääsyn Jumalan luokse. Siksi Paavali julisti alkuperäistä sanomaa. Ja siksi tämän ajan seurakunta, sinä ja minä, jos me haluamme, että Jumalan kirkkaus ilmestyy, lepää ja vaikuttaa seurakunnassamme, Mehän myös julistamme juuri sitä alkuperäistä voimaa. Sanoivatpa ihmiset mitä tahansa. Me oltiin mun lapsuuden perheen kanssa, eli vanhempieni ja mun siskoni kanssa muutamia vuosia sitten. Siitä on itse asiassa useita vuosia. Kesäreissulla yhtenä päivänä Vaasassa. Vaase on kiva kesäkaupunki, käykää siellä. Mutta me kävelimme siellä torilla ja siellä oli sitten torimyyjiä ja sitten siellä on tämmöisiä joidenkin järjestöjen feissareita. Tiedättekö, mitä tarkoittaa feissari? Joo. Siis se on tämmöisten erilaisten aktivistijärjestöjen palkkaamia edustajia, jotka ovat töissä siellä, jotka pysäyttävät ihmisiä vastaan tulevia ja sitten he esittelevät sen järjestön toimintaa ja tavoitteena siinä on saada siis kannattajia sille järjestölle tai lahjoituksia johonkin hyväntekeväisyyteen tekeväisyyteen tai johonkin kansalaisjärjestöön. No, meidät pysäytti siellä sitten eräs nuori mies, muistaakseni. Hän oli kuitenkin joka tapauksessa sen muistan Amnesty Internationalin tämmöinen edustaja, Feissari. Tiedätkö, mikä on Amnesty International? Joo, Eli he kutsuvat itseään ihmisoikeusjärjestöksi. Ja no, siitä ei sen enempää. Mutta joka tapauksessa hän pysäytti meidät ja hän oli innoissaan. Hän oli oikeasti innoissaan. Hän kertoi, että nyt on avautumassa tai avautunut aivan ennen näkemätön mahdollisuus. Se oli muistaakseni jossain Aasian maissa, missä he järjestönä tekevät Perheväkivallan vastaista työtä, mikä sinänsä on ihan hieno asia ja kannatettava sinänsä se itse asia. Ja hän sanoi, että nyt me pääsemme, jos saamme tarpeeksi lahjoituksia, syvemmälle kuin koskaan oikeasti vaikuttamaan yhteiskunnan elämään ja ihmisten elämään. Nimittäin he olivat palkkaamassa semmoisia lobbareita, eli jotka tekevät työtä edistääkseen jotain asiaa, esimerkiksi lainsäädännössä, ottavat yhteyttä sellaisiin ihmisiin, jotka ovat vastuussa lainsäädännöstä tai yritysmaailmassa jostain, eli edistävät voimakkaasti jotain asiaa. Ja, ja heillä oli siellä kampanjana nyt, että nyt saamme ensimmäistä kertaa sinne tiettyyn maahan lainsäädäntöön perheväkivalta rangaistavaksi. Että nyt me saamme muutoksen aikaan, nyt mikä vaikuttaa kaikkiin ihmisiin, vaimoihin ja lapsiin. Että kun, kun mies perheessä lyö tai pahoinpitelee perhettään, niin nyt hän joutuu lain edessä vastaamaan siihen ja ja joutuu siitä siis sitten vankilaan tai muihin seurauksiin, että nyt tulee ratkaiseva muutos siihen maahan. Ja hän uskoi tähän, mitä hän puhui. Mun isäni sitten vastasi hänelle, kun hän sanoi, että me päästään niin syvälle kuin vain koskaan voidaan päästä. Mun isäni sanoi jotenkin näin, että te ette mene vieläkään tarpeeksi syvälle. Te ette mene vieläkään tarpeeksi syvälle. Ja siinä hetkessä tuo pysähtyi, tuo, tuo, tuo edustaja, tuo feissari, ja oli ihan, että mitä tarkoitat? Että ei tällaista muutosta, mikä nyt kerta kaikkiaan muuttaa kaiken, niin ole ennen saatu aikaan. Sitten mun isäni sanoi, että siinä vaiheessa, kun tuo laki on voimassa, siinä vaiheessa, kun se laki myös tulee niin kuin käytäntöön, kun tulee ne tilanteet, että, että, että sen se voima puuttuu peliin, niin silloin on jo vahinko tapahtunut. Silloinhan on jo jossain kodissa vaimoa lyöty. Silloinhan on jo jossain kodissa lapsia hakattu. Silloinhan on jo rikottu monen ihmisen elämä. Sitten hän sanoi, mun isän jatkoi siis, me kannatamme sellaisia järjestöjä, jotka menevät vielä pitemmälle. Nimittäin tuo ei riitä. Me kannatamme sellaisia järjestöjä ja me teemme sellaista työtä, joka menee ei vain lainsäädäntöön, vaan joka menee ihmisen sydämeen saakka. Me julistamme evankeliumia sanomaa ristiinnaulitusta Jeesuksesta, joka muuttaa ei vain lainsäädäntöä, vaan ihmisen sisimmän. Ja kun sisin muuttuu, niin mies ei enää lyökkään vaimoaan. Tuo Amnesty Internationalin feissari oli hiljaa. Nimittäin alkuperäisen evankeliumin voima oli juuri kolahtanut hänen sisimpäänsä. Ja näin se on. Alkuperäinen evankeliumi. Olipa se kuinka halveksi tuo tässä ajassa tahansa on ainut, joka muuttaa ihmisen sisimmä. Ja me julistamme alkuperäistä Jumalan voimaa. Me julistamme ristiin naulittua Kristusta, joka on kantanut meidän syntimme, joka on sovittanut meidän syntimme, joka on noussut ylös kuolleista, joka istuu tällä päivänä Jumalan valtaistuimella taivaassa. Ja hän muuttaa ihmisen elämän niin, että se, joka ennen löi, ei enää lyökkään. Sitä ei muuten laki tee. Niin, että se, joka ennen oli alkoholin orja, juoppoudessa eli, niin kuin evankeliumi tulee, sisin muuttuu, hän ei enää juokkaan. Me julistamme evankeliumia, jossa, joka muuttaa ihmisen niin, että se, joka ennen oli avion rikkoja, ei enää olekaan avion rikkoja, vaan hän elää uskollisesti puolisonsa kanssa. Me julistamme evankeliumia, joka muuttaa ihmisen niin, että hän, joka ennen harrasti haureutta ja teki huorin ja kävi siellä ja täällä, ei enää teekään niin, koska hän haluaa elää pyhää elämää Jeesusta seuraten. Me julistamme evankeliumia, joka muuttaa ihmisen sydämen niin, että hän, joka ennen puhui valheita ja juoruja, ei enää haluakaan puhua niin, koska nyt Jumala asuu hänen sisimmässään. Tämä on alkuperäisen sanoman voima. Siksi seurakunta, joka haluaa nähdä Jumalan kirkkauden, julistaa alkuperäistä evankeliumia, alkuperäistä sanomaa ja näkee ja kokee ja tulee tuntemaan sen voiman. Olipa vuosiluku meidän kalenterissamme mikä tahansa. Evankeliumin ydin on tämä. Seurakunnan yksi tunnuspiirteistä oli myös, että he pysyivät apostolien opetuksessa, mikä liittyy tähän. Jos seurakunta haluaa nähdä Jumalan voiman, niin se pysyy apostolien opetuksessa. Ei seurakunta ole mikään viihdekeskus, vaikka meillä joskus on hienoja tapahtumia. Ja kyllä ne joskus oikein hienoa musiikkia tai hienosti tehty näytelmä, niin kyllä ne kerta kaikkiaan lämmittää ja niin saakin tehdä. Mutta seurakunta ei ensisijaisesti, se ei ole mikään klubi, se ei ole mikään yhdistys, se ei ole mikään harrastekerho, se ei ole mikään sellainen järjestö, eikä se varsinkaan ole viidekeskus. Se on Jumalan seurakunta, joka nyt opetuslapseuttaa uskoon tulleet. Nimittäin on valtaisa ero, kun nyt ihminen siirtyy sieltä pimeyden valtakunnasta Jumalan valtakuntaan. Ja jos me haluamme nähdä Jumalan vaikutuksen, me emme jää vain tähän evankeliumin ytimeen, vaan me julistamme koko evankeliumia, kaikkea, miten se liittyy sitten siihen uuteen elämään ja siinä vaeltamiseen. Me opetuslapseutamme. Ja silloin me julistamme mitä? Me julistamme koko raamattua. Me emme sieltä revi sivuja irti. Me emme sieltä pyyhi tekstejä. Me emme sieltä tuo vierasta tulta, joka korvaa tai vääntää jonkun asian, jonka Jumala on alun perin asettanut toiseksi, joka sopisi enemmän tämän ajan henkeen. Me emme tee sitä. Ajattele, seurakuntahan nimensä mukaisesti, se kreikan kielen alkuteksti on eklesia. Se tarkoittaa ulos Kutsutut. Sinut, ystäväni ja minut. Meidät on ulos kutsuttu maailmasta. Jeesuksen kutsulla, pyhällä kutsulla. Meidän elämämme on tarkoitus olla erilaista elämää kuin sen joukon, joka maailmassa elää. Ja Paavalihan julistaa tai sanoo siellä, kun hän jättää jäähyväisiä Efeson seurakunnalle, enkä minä ole vetäytynyt pois julistamasta teille kaikkea Jumalan tahtoa. Kaikkea Jumalan tahtoa. Niinpä me olemme uskollisia siinä, kun me opetamme kaikkea Jumalan tahtoa raamatusta, että me voisimme nähdä Jumalan siunauksen. Tämä on tärkeää. Tämä on tärkeää ja ratkaisevaa. Mutta ei näin toimita aina. Mä oon surullisena seurannut nyt aivan viime viikkojen aikana, mitä Ruotsissa tapahtuu. Ja mä haluan sen ihan ääneen sanoa tässä teille. Nimittäin me lauloimme tuossa alkukokouksessa laulu numero, numero kahdeksan laulukirjasta. Kestävä voimassa on aina. Herramme sana on. Sen on tehnyt Leevi Petrus, muistaakseni vuonna 1913. Levi Petrus oli ruotsalainen julistaja, saarnaaja, ja pastori, joka on perustanut Tukholman Philadelphia seurakunnan, Ruotsin suurimman helluntai seurakunnan. Ja tuo laulu oikein julistaa Jumalan sanan pysyvyyttä, Jumalan sanan muuttumattomuutta, Jumalan lupausten paikkaansa pitävyyttä, eikö niin? Ja sitä laulua on laulettu siellä seurakunnassa ja meidän seurakunnissamme täällä Suomessa vuosikymmenten ajan. Ja ajattele tuo seurakunta Tukholman, Philadelphia, niin kuin viimeksi kerroin muuten silloin keväällä, kun olin, oon syntynyt Ruotsissa, maan itse käynyt siellä lapsena muutamia kertoja siinä seurakunnassa. Se oli aikaisempina vuosikymmeninä valtaisan Jumalan herätyksen keskus. Siellä pelastui ihmisiä valtavia määriä. Jumalan sanaa julistettiin ja siellä kokouksissa oli kolme neljä tuhatta ihmistä. Ja sillä oli vaikutus koko Tukholman alueeseen. Levi Petrus perusti sen ja tuo laulu, mitä laulettiin, hän julisti Jumalan sanan pysyvyyttä. Tänä päivänä siinä seurakunnassa on jo usean vuoden ajan ollut pastorina sellainen kuin Niklas Piensoho. Ja hän on nyt viimeisten viikkojen aikana pitänyt sellaista opetussarjaa seurakunnassa, ja myös YouTubeen on äänitetty tai laitettu ne tallenteet. Ja sen opetussarjan nimi on Kuumat perunat tai polttavat kysymykset, Brennan de Frogur ruotsiksi. Ja mä oon seurannut sitä jonkun verran, hän ottaa tällaisia yhteiskunnassa tällä hetkellä ihmisten elämään lähinnä tämmöisiä moraaliasioita, mitkä ovat, ovat pinnalla kuumia perunoita ja sitten opettaa niistä. Opettaa niistä. En edes viitti sanoa, että raama, mitä raamattu sanoo. Koska niin paljon mennään vinoon niissä opetuksissa. Viimeiset kaksi kertaa hän on puhunut homoseksuaalisuudesta. Ja se on ihan järkyttävää kuultavaa sen tähden, siellä hän, hän, niiden sessioiden lopuksi on, saa esittää kysymyksiä. Ja ihmiset ovat kysyneet esimerkiksi näin, että voiko homoseksuaalisessa suhteessa elävä olla seurakunnan jäsen ja toimia johtotehtävissä. Ja hän on vastannut kirjaimellisesti niin, että, että ei se asia ole esteenä sille, vaan täytyy katsoa, että onko henkilö sopiva. Voi olla jäsen, voi toimia seurakunnan johtotehtävissä. Mä en edes löydä sanoja sille, kuinka paljon poiketaan alkuperäisestä raamatun ilmoituksesta. Raamattu on selkeä tämän asian suhteen, eikä vain tämän asian suhteen vaan niin monen muun, mistä Markus muun muassa mainitsi tuossa alkupuheessa. Ja mun kysymys on, mikä herää mun mielessäni, jos tässä asiassa seurakunnan johtaja tuo vierasta tulta, eli korvaa sitä, mikä on alkuperäistä, missä kaikissa muissakin ollaan jo menty vieraan tulen puolelle. Tuleeko Jumalan kirkkaus ja hänen siunauksensa tämmöisen julistuksen ja opetuksen ylle? Voit olla varma, ei tule. Tämä kuvaa vain sitä valtavaa luopumuksen vyöryvoimaa, joka vaikuttaa meidän seurakunnissamme, meidän Suomessakin, samat asiat koputtavat ovilla. Samat asiat pyrkivät sisään. Mutta me haluamme olla uskollisia Jumalan sanalle. Omassa elämässämme, mutta myös siinä, mitä julistamme. Me julistamme kaikkea Jumalan tahtoa, niin kuin Paavalikin. Ennen kuin käymme rukoukseen, niin haluan vain yhden asian nopeasti tähän sanoa. Sellainen, mikä on niin, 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 niin laiminlyöty monesti seurakuntien keskuudessa on rukouselämä rukouselämä ja se on kuitenkin yksi niistä kanavista joiden kautta Jumala haluaa ilmestyä hänen kirkkautensa tulee hänen läsnäolonsa tulee koska siinä ei ole kysymys meidän puheistamme, meidän tekemisistämme, meidän palveluistamme, meidän, meidän aikaansaannoksistamme, meidän kyvyistämme, vaan se on uskon ilmaus Jumalan puoleen, joka voi tehdä mitä vain. Ja mä ymmärrän, miksi se on niin laiminlyöty meidän seurakunnissamme, koska sillä ei ole sellaista inhimillisen tason syötettä meidän elämämme ja sisimpäämme. Se ei niin kuin ruoki meidän viihteen kaipuutamme. Tai, tai, tai kun kokoonnumme yhteen rukoilemaan, niin sitä ei edes voi samalla tavalla arvioida ja arvostella niin kuin nyt vaikka saarnaa voi. Sieltä voi poimia, että ne no olipa hienosti sanottuna, tuoli huonosti sanottuna, tosta tykkäsin, tosta en. Rukous on kaikki karsitaan pois. Se on tuleminen alastomana, tarvitsevana Jumalan eteen. Ja sanominen, Jumala, me tarvitsemme sinun. Voimasi ilmentymisen, alkuperäisen kirkkautesi. Ja se oli sitä, mitä alkuseurakunta teki. Jatkuvasti luemme raamatusta siitä. Jatkuvasti apostolien teoista luemme. Ja seurakunta rukoili. He rukoilivat tapahtumien jälkeen, kun oli ollut vainoa. Seurakunta rukoili voimaa, voimaa mihinkään. Että voitaisiin rohkeasti julistaa mitä? No alkuperäistä sanomaa. He rukoilivat. Silloin kun tuli hyviä voittoja, he kiittivät Jumalaa ja pyhähenki laskeutui. Kun Pietari joutui vankilaan, seurakunta ei soittanut eduskunnan oikeusasiamiehelle ja sanonut, että kyllä tämä pitäisi ratkaista nyt jotenkin muuten. Seurakunta, kun Pietari, siihen aikaan muuten vankilat ei ollut sellaisia, että niissä oli televisiot ja patjat ja juokseva vesi. Ne oli kolkkoja, kylmiä, kivisiä, seiniä, rotat juoksi, oli kosteaa. Ja rautakahleet sitoivat ihmiset. Että olisi ollutkin aihetta soittaa eduskunnan oikeusasiamiehelle. He eivät ottaneet yhteyttä ihmisoikeusjärjestöjen tai, tai kansalaisaktivistiryhmien ryhmien johtajille ja sanoneet, että menkää nyt sinne Mannerheimin tielle, plakaatit nostakaa, että pietari vapaaksi, pietari vapaaksi, pietari vapaaksi. Eivät he tehneet näitä. Eivät he soittaneet YKC, eivätkä mihinkään muuhun. Raamatus sanoo, mutta seurakunta rukoili lakka. Kaamatta. Ja me tiedämme, mitä sen seurauksena tapahtui. Jumalallehan on kaikki mahdollista. Hänelle rautakahleet ovat pieniä tikkuja, jotka katkaistaan. Hän voi antaa kirkkautensa ja sen takia seurakunnan tässäkin ajassa täytyy palata alkuperäiseen voiman lähteeseen, joka on yhteinen rukous. Ei niin, että kun kokoonnumme rukoilemaan, niin meitä on 10 prosenttia seurakunnan jäsenistä paikalla. Jos me haluamme nähdä, että Jumalan kirkkaus ilmestyy tässä maassa meidän seurakuntiemme keskellä, me tarvitsemme tulla yhteen ja rukoilla, jolloin Jumala lupauksensa mukaan avaa taivaan. Myös vuonna 2022, myös virroilla, myös ilmajoilla, joka paikassa, Helsinginkin yllä voi avautua taivaat, Tukholman yllä voi avautua taivaat. Ei Jumalalle ole mahdottomuus mikään, ei hänelle ole esteitä se, minkälainen tilanne yhteiskunnassa on. Hän on kaikkeuden Herra. Ja rukous avaa vielä Jumalan mahdollisuudet, mutta pysymmekö me siinä? Me pysymme, eikö niin? loppuun asti ja me tulemme näkemään vielä Jumalan kirkkauden. Me emme tuo vierasta tulta. Jumala varjelkoon sillä. Emme me tätä sano niin kuin ylpeästi, että mehän emme tuo, vaan se on meidän sellainen harraspyyntömme ja uskollisuuden osoitus Herrallemme. Jumala varjele meitä. Me emme halua tuoda vierasta tulta. Emme millekään osa-alueelle. Me kaipaamme alkuperäisen sanoman Alkuperäisen voiman, alkuperäisen Jumalan kirkkauden. Aamen.